Minun piti lähteä tänään Dagin kanssa pilkille, mutta Rainakit ovat tukkineet tien jäällä, joten en pääsekään avannolle. Olen yrittänyt raivata tietä tällä tykillä, mutta se ampuu kieroon. En ole osunut yhtään mihinkään koko aamuna. Jos haluat, voit hypätä tykin puikkoihin ja yrittää ampua jääesteen, mutta se on paljon vaikeampaa kuin miltä näyttää. Saittiin sammuttua jääesteen. Varmaan aloittelijan tuuria. Saittiin sammuttua jääesteen.
Kävin aamulla laittamassa jääesteitä, jotta Bob ei ehtisi avannolle ennen minua. Jos haluat kokeilla pilkkimistä, voit lainata tätä viehettä, jota olen käyttänyt. Voit muuten käyttää gondoliamme vapaasti aina kun haluat. Tänne päin, Spyro! Tämän oven takana on maailman paras show! Niin juuri, jäätanssia! Siihen saa kausilippuja, mutta kannattaa toimia nopeasti. Mitä? Etkö halua maksaa? Mihin oikein säästät rahojasi? Seuraavaan osaanko? Sinä minä, että olet sivistynyt lohikäärme. Astu vain peremmälle, show on alkamassa. Minunkin on kiiruhdettava sisään, olen yksi illan tuomareista. Esitän tänään suuren jäätanssini, mutta nuo jääkiekkoilijat pilaavat kaiken. Aina kun alan tanssia, ne tulevat ja mätkivät minua mailoillaan. Olisipa minulla pari. Joku urhea, vahva, komea ja violetti, joka hönkii tultaa. Autatko minua esittämään jäätanssini? Nuo ilkeät vainokiekkoilijat vievät koko jään ja minä haluaisin vain tanssia. Kiitos, mennään! Yksi tuomareista ei tosin tainnut pitää siitä. Hän heitti minulle tämän munan ruusun sijaan. Jospa sinä ottaisit sen. Ehkä voit olla jäätanssiparini seuraavissa olympialaisissa. Minunkin on kiiruhdettava. Thank you.
kiivettävän seinämän tai tikkaat, niin sinun tarvitsee vain hypätä niihin, niin otat kiinni kynsilläsi. Alligaattori oli ilkeä. Luulin jo olevani mennyttä. Kiitos, kun pelästit minut. Varo tätä vettä. Piraajan terävät hampaat vaativat uhrinsa. Tui kyme ovat pimeinä. Ehkä kuuma lieskasi saanee taas loistamaan. Tämä ovi on jumissa. Vain jalokivien voima voi sitä liikuttaa. Hitto vie, lohari! Anna nyt niitä jalokiviä, niin pääsen kotiin. Teit viisaan valinnan. Sinä saat lisää munia ja minä lisää jalokiviä. Ja mikä parasta, Spyro? Voin lakata runoilemasta. Mikä ihana helpotus. Lakkaa puhumasta. En halua runoilla. Mene etsimään jalokiviä.
Olet urhea lohikäärme. Minua paljon urheampi. Ota tämä hemmetin muna. Kaikki lamput pallaa. Sinulle näyttää voin paikan, joka on salainen. Puhumasta. En halua runoilla. Mene etsimään jalokiviä. Puikut pallaa. Nyt voi sulle kertoa tämän paikan salaisuuden. Siellä asuu kauhea velho, joka vihaa valoo. Hän on herännyt. Hän vannoi tuhoavans, tuikkujen sytyttäjän. Mieluummin sinä kuin minä. Suo tuoksuu makealta. Kevään puut huumaavat. Lähden tappelemaan. Thank you.
meillä on pommi. Munahäkki on tuhottava. Mutta mekin posahdamme. Kenguru auttaa. Raivaa meille reitti. Auttaako sillä? Me odotamme, kun palaat taas luoksemme. Pommitamme taas. Meillä on pommit. Munahäkki on tuhottava. Mutta mekin posahdamme. Kenguru auttaa. Raivaa meille reitti. Auttaako sillä? Nyt pommitetaan! Täältä tullaan, munaset. Vapaus koittaa! Saadin taas. Isoja kiviä voi potkia ja sienet on tallottava. Nyt pommitetaan! Täältä tullaan, munaset. Vapaus koittaa! Yksi munahakki jäljellä. Autatko veljääni vapauttamaan viimeisen munan? Jos raivaat reittini, voin räjäyttää munahäkin. Poloiset vangitut munat. Nyt pommitetaan! Täältä tullaan, munaset! Vapaus koittaa! Ovat vapaita! Tänään syntyy kaksi lohikärmettä! Sheila on sankarini!